Kunnon sika. Tässä ei ole kyllä yhtään aha, tosta se aukes. Noin. On kyllä mukavaa, että hotelli kerrankin ajatellut tällä lailla näin meitä vähän köyhempiäkin asiakkaita. Noin, kato. Ei muuta kuin kiitoksia ja ching ching näin vaan. Täällä on jotain muitakin köyhiä haluamassa. Janoisia köyhiä. No niin. Meidän seikkailuhan me on edennyt tuolta autoilumaailmasta siihen pisteeseen, että pitäis käy syömässä vähän tämmöstä ruuan tynkästä. Ja tää olisi ihan hyvän mallinen tämmönen lounaspaikka tossa. Ihan itse melkein meidän hotellia vastapäätä. Oho. Vähän kurkkuja ja leipää. Dobre. Tää on kyllä vähän köyhäoloinen valikoima tässä paikassa, mutta ei oo hirveen montaa ruokalajia. Oho, nyt tuli otettu kievinkanaa ja tää on vähän spesiaalimpi kievinkana. Tässä on pinaattia ja juustoa. Sitten tuli otettu sen kaveriksi perunamuus ja mä ajattelin, että mä otan vähän kevyeksi. Kun mulla on käynyt muutaman kerran tämmössä lounasbuffetissa, mä otan ihan vitusti liikaa. Ja sit mä en sieltä syödä kaikkea. Mut sieltä ilmeisesti löytyy aikamoisia herkkuja. Kievinkana. Iso kananuketti. Mutta ei mitään, isketään kiinni ja mä en muuten itse asiassa tiedä paljon tuli maksaa. 222. Eli mitäs se on euroissa? 5 euroa. Loistavaa. Nyt tultiin tähän kaupunkikeskustaan. Täällä on tänään lauantai. Tänään on just se pääpäivä, milloin moni ihminen lähtee justiinsa ulos viettämään aikaa. Täällä on justiinsa nuori orkesteri soittamassa tuossa vähän liven musiikkia. Keräsivät siinä rahaa jollekin johonkin tarkoitukseen. Jäi vähän epäselväksi, mihin tarkoitukseen se oli. Tää on kyllä hieno. Täällä vaan on ihmisillä konsertti keskellä katua. Ukko laulaa tuolta baarin parvekkeelta ja se on varmaan joku paikallinen kuuluisuus, mutta ei ainakaan minun korvia tavoittanut, että hyvin se laulaa. Tän näkyy, ilta laskeutuu. Joo, käytiin tosissaan tuossa kylässä tuolla maaseudulla juttelemassa. Toivo kysely yhdeltä mieheltä ohi menneen siinä sit yhdessä kylässä, että missä käytiin, niin kyseli yhdeltä mieheltä sitä, että millaista elämä on tällä hetkellä. Ja se mies oli vähän niinku, se ei olisi oikein halunnut jutella, mutta kuitenkin jäi puhumaan. Ja kertoo, että tosissaan elämä on normaalia, että se mies sanoi, että hänen veli on rintamalla ollut nyt pari vuotta kohta ja sanoi, että hänellä menee siellä hyvin, sillä hänen veljellä. Ja elämä on, jatkuu normaalisti ja näin. Ja aika lailla siinä oli hänen sanoma. Ensimmäinen kerta elämässäni, kun on presidenttisviitissä ja semmonen, en tiedä onko tää semmonen yleinen juttu, että kaikissa presidenttisviitissä on tämmönen. Mutta meillä on täällä, tässä tosissaan oli suihkuhuone, sitten meillä on tässä tämmönen verho, jonka saa niinku kelattua tähän tyyliin auki, niin Daniel, hei, päästä verhoa auki, voin täältä katsella vähän tää. Uni tulee paremmin, kun voi katsoa vähän. Mikä vittu tää oli? Missä oli Lisa? Tää on tyhjä. Toivos pakoini noči. Ja tebe budu obižajt noči. Mi ne budem spat minutku. Mi budem dvajom vsio noč. Ja ničego ne pil zivonja. Mne nada što-то igrat s tobой. Me tultiin keskelle katua. Meidän Hondaa.
hakea tavaroita. Ne pudotettiin yhdeltä ikkunasta. Onneksi meillä on parveke vittu tossa päällä. Kyllä, koska muuten se on takas sisään. Tää tehtiin erikoistapaus juuri meitä varten, että päästään ulkomaanliikkumiskielun aikaan tänne meidän autolle. Joten sen Ulta takia perfaivaa sen asioita sieltä autosta. Joo. Tää oli erittäin special location. Ollaanko semmoista pidempää klippiä? Lähdettiin hotellista ja seuraavana hommana on semmonen, että me katsottiin, että meillä on ihan tajuton määrä rahaa jäljellä. Kelatkaa, että me vaihdettiin, no aika moni meistä vaihtui 100 € täkäläiseksi valuutaksi. Ja mä kun tossa eilen laskeskelin, että, tai siis eiliset pämppäilyt, syömiset, kaikki mitä nyt ikinä mihin rahaa oli voinutkaan kuluttaa. Kuitenkin syötiin pari kertaa ravintolassa, tai minä söin pari kertaa ravintolassa. Osteltiin koktaileja ja mitä lie kaikkea tuolla kaupungilla ja juomia kaupasta ja näin poispäin, niin mulla oli mennyt eilen 35 €. Ja mulla on vielä niinku, mitäs, mulla on 65 € vielä suurin piirtein paikallista valuuttaa ehkä jäljellä. Ja mun pitäis päästä eroon siitä, koska tosta rajan yli kun mä heilahan, niin sillä rahalla ei oikeastaan tee mitään. Tultiin nyt tämmöseen valtavaan ostoskeskukseen, mä en tiedä valtavasta, mutta aika iso tää on. Niin pitää katsoa vähän, jos saisi jotain ostettua, vaikka kotiet vietäväksi. Tai vaatteita tai semmoista, mitä voi käyttää vielä reissukin jälkeen. Auton arvon verran tankkuja tulee kohta tankkiin. Ai vittu, nyt tulee yli jo. Oho. Ei nyt ihan niin täytyy nyt tarvii. Haluatko sä avata tuo bensakanisteri? No millä käsillä? No. Dani, voit tulla selostamasta sieltä vaikka vähän auttaa. Mä selostin tässä koko ajan tuotetta. Missä se toi? Missä se toi vaan? Se on pankkivankkeja siellä. Aivan tuolla näin pankkeja. Sutkin vapautettiin nyt sieltä. Joo, oikein kiva. Me naurettiin ja heittiin vitsiä ja vaihdettiin puhelinnumeroita. Ei kiitos ollenkaan. Sait pitää kaikki sormet on tallella. Sormet on tallella, ranteet on tallella, kädet on tallella, mutta jalat puuttuu. Eikä niitä näyttäisi videossa, kun vietiin. Niin, ne on leikattu nyt pois tästä videosta. Joo, kyllä. Kirjaimellisesti. Meillä on nyt 73 litraa otettu. Joo. Ja nyt pitäisi sitten sitä rahaa mennä antamaan. Älkää vielä pakatko, meidän pitää vähän pyyhkiä, ettei tuo bensa Joo. Leviä. Tai käytiin tossa bensiksellä tosissaan tankkaa, se homma meni vähän hankalaksi, kun niillä olisi pitänyt, se on tismallinen litramäärä, mitä me halutaan ottaa, mutta kun ongelma se, mä haluttiin ottaa tankkipiripintaa ja vielä bensakanisterikin bensaa, niin mä yritin Toivolle selittää, että sanoo sille bensa-aseman naiselle, että me ei tiedetä tarkkaa litramäärää, että voidaanko me vaan tankata niin paljon, kun me saadaan menemään ja sitten tulla maksamaan se. Ja no sit se oli vähän, että no ei ja näin. Sit mä ehdotin, että no jos me jätetään vaikka passi pantiksi sinne, että ettei me nyt syyhkitä niitä bensoja. Ja Toivo sitten jätti oman passinsa ja itsensä sinne panttivangiksi. Ja saatiin sitten otettua vähän yli 73 litraa bensaa. Auton tankki tässä Hondassa, tää on erittäin hyvä reissuauto senkin takia, että tässä on 65 litrainen tankki. Ja meillä on sitten vielä noin parikymmentä litraa vielä tuolla tankissa kuin tuolla kannussa, niin tämän pitäisi riittää meille arviolta aika melkein koko reissulle. Puolasta otetaan seuraavan kerran bensaa ja sit sillä konstilla päästään aika pitkälti kotia. Дуже нам да. Мы такие задоволены. Я да. Довольны, что да. Мы вас встретили. Да, я тоже. Дуже дякуем, что вы да. До церкви пришли до нашей. Ну, а Федон, будем помнить, что мы вас встретили. А ваше имя? Анна. А. И я Анна. Анна тоже. И а то Любовь. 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 Любовь.
Да. Красивее. И Анна тоже. Это да, мать, Марии мама звалась Анна. А теперь я понимаю, а да, Анна. Там, О! Хороший, один из них. Тебя kelpaa näyttää sitten sukulaisille. Mä lähdin etsiä Toivoa ja Joni, mihin ne jäi tuonne kirkkoon. Niin tuossa kirkon pihalla niin noin mummot tosissaan jututti äijää siellä kyllä kaiken. Ja sit se yksi mummo halusi ottaa meistä valokuviakin muistoksi ihan oikein. Että tämmösiä muukalaisia on eksynyt. Ei kaverit tunsko muuta kertoa. Että kysy paljon, että mitä me tehdään täällä. Ollaan me oltu aikaisemmin ja sinne kysyi Toivosta paljon, että mistä se tietää Venäjä ja Toivo selitti sen äidistään. Ja sit kun ne oli innossaan, kun ne kuulee, että me ollaan Suomesta ja kysyi, että millä me ollaan tultu tänne. Toivo sanoi, että vanhalla autolla tultiin tänne näin. Ja ne kyseli vaan, että paljon oli matkaa Suomesta tänne näin. Ja ollaan me käyty jossain muualla. Ja sitten selitti tästä kaupungista, että ne saattaa olla, että festaritkin olisi ollut täällä vissiin tänään. Ja kysyi kovasti, että jäädäänkö tänne näin pitemmäksikin aikaa. Ja kaiken näköistä. Sieltä se tulee se naisten mies. Hellu rei ja hopsan saa. Tässä voi jalkojakin tappaa. Joo. On siellä öljyä, mutta se valehtelee aika paljon. Niin valehtelee, kun tää auto on kallellaan, mutta mä en tietää, että siellä on öljyä. Oliko täällä ihan oikeet kynä? Ei oo. Jatko. The best water. Meistä ja oikein. Das vidani. Ajettiin tossa justiinsa armeijan checkpointtia, ajateltiin, että niitä ei ois enää toisena, mut tossa sit sotilas kyseli vähän se olisi tullut kyselemään varmaan tämän monimutkaisiin, mut sanoi sille suoraan vaan hello, sit se oli vaan silleen, joo en jaksa, tää on nyt vähän liikaa mulle, menkää vaan, mut tossa oli jotain tyttöjä ja muita, niin pysäytettynä niitä syynnettiin tossa vähän tarkemmin, että mitäs helveti raketinheittimeen ne kuljettelee täällä ja pommeja ja aseita ja muuta kivaa ne kulettaa täällä. Meitä ei, me ollaan maailman rehellisimpiä ihmisiä, meitä ei kukaan epäile mistään. Joten me saatiin jatkaa matkaa. Tää räjähtää koko laitos.